Jees, jees, täällä on taas kerran Raitser, ja tässä on tämmönen pikku matsi Team Deathmatch ja Wastelandissa, ja en pelaa tosiaan Tarilla niinku tästä luulisi, vaan pelaan Intervention, jossa on Thermal Scope, Sleight of Hand Pro, Stopping Power Pro ja Steady Aim Pro. En tiedä miksi mä oon Steady Aim tossa. En tiedä, ehkä mä halusin perleillä tai jotain vastaan, mut joo. Ennen kuin sanotte mitään tosta Thermalista, niin sanon vaan sen verran, että se on oikeesti aivan tajuttoman hyvä attachmentti, jos sä aloittelet snaippaamaan ja haluat harkkaa semmoista normi niinku semmoista normi aloittelua, että sä tiedät, että sä et ole liian hyvä sillä, niin se on just hyvä. Sillä havaitsee helpommin noita vihollisia, pääst vähän parempiin statseihin helpommin, ja ainakin näin mä ite oon huomannut, ja sen takia se on hyvä just aloittamiseen ja tälleen sniperilla aloittamiseen. Ja tän ideana oikeastaan, tän videon ideana tai mitä mä tässä selitän, niin on suurimmaksi osaksi se, että kun sä snaippaat, varsinkin jos sä aloittelet snaippaamista ja sä et hallitse sitä kovin hyvin, niin ensinnäkin just toi thermali oikein kätevä. Sitten että miten sun kannattaa liikkua sniperin kaa, mikä itse asiassa ei ole just näin mitä mä nyt tästä teen, eli juoksen koko aika eteenpäin valta. Liikut vähän sivuilla, mutta palaan siihen kohta. Ja sitten kolmanneksi vielä semmonen, että miten niinku ei kannata heti, jos sä aloittelet snaippaamista, niin ei kannata alkaa vetää mitään hulluja quickscopeja ja kaikkea tämmöstä niinku, jos sä et hallitse sitä ollenkaan, vaan mä vedän tässä oikeastaan melkein kaikki tapoista, mitä mä tässä vedän täällä interventioon, niin vedän silleen oikein rauhallisesti. Katon, että se shotti osuu varmasti, mutta en tietenkään odottele liikaa. Ja sitten semmoinen huomio tähän näin, että jos sulla on mahdollista saada varma shotti, että niin kuin esimerkiksi vihollinen kattoo ihan muualle kuin mistä sä tuut tai missä päin sä oot, niin miksi turhaan sitä pitäisi alkaa yrittää sohia jollain quickscopea tai millään, kun sen pystyy ihan varmasti pistämään vaan tähtäimen keskellä ja ampuu siitä, niin ei tuu mitään ihan ihme niinku, että se joudut ampua kaksi lipasta siihen jätkään, että se ampuu sut vielä sen jälkeen, kun et niinku sit vasta kun oikeesti tulee semmonen tilanne, että se pitää quickscopettaa, niin silloin se nyt on ihan hyvä ja yrittää koko ajan niinku se, siinä kun sä etenet niinku, että kuinka hyvä sä sniperin kaa oot, niin sä otat pikkuhiljaa alat oppii nopeammin ampuu sillä ja nopeammin ampuu ja niinku tähtää ja pitää sitä tähtäintä koko ajan siinä keskellä niinku vihollista silleen ilman, että sulla olisi skopea ja tälleen näin, niin se on semmosia pikkujuttuja, mitä kannattaa pikkuhiljaa kehittää eikä lähtee heti vetää niinku pelkkää quickscopea, koska sä et oikeastaan opi siitä mitään, jos sä yrität tehdä jotain, mitä sä et osaa ja mikä on vähän silleen niinku vaikeampaa, tai jos opit, niin siinä ainakin menee hetki. Niin tossa esimerkiksi nyt näkyy ainakin jotenkin, että ihan rauhallisesti vaan, jos sä tiedät, että se vihollinen niinku ei oo nähnyt sua, niin miksi siitä alkaa ihmeellisemmin sohimaan. Ja tosiaan siitä, mitä mä olin selittämässä tästä sniperista tai tän kanssa liikkumisesta, niin mä oikeastaan koko ajan juoksen tässä matsissa noit reunoi pitkin ja pidän koko ajan, yritän pitää mahdollisimman paljon suojaa ja tommoista pientä ruohoa tossa mun naamaessa, koska tää termaali tosiaan on silleen, että aika pahasti näkee ton ruohon läpi, se valkoinen jätkä siellä, niin kun kerran semmonen ominaisuus on, niin miksi sitä ei niinku käyttäisi hyödykseen. Tässäkin mä nyt vielä tässä alussa vähän sohin, ehkä vähän liikaa vielä täällä muu sniperi, ja tää tosiaan on aika vanha, mä nyt ei ollenkaan muista, että milloin tää tarkalleen oli pelattu tää matsi, mutta tää on aika vanha matsi. Mä en tosiaan tässä vaiheessa ollut kovin paljon pelannut sniperilla ja mä yritin just kehittää silleen taitoja, niin sen takia mulla on suhteellisen hidasta ja vähän epävarmaakin toi käyttäminen, mutta ei se kyllä yhtään estä sitä, että tulisi hyviä skoreja. Ja sit tosiaan, kun aloittaa snaippaamisen, niin ottakaa mielellään jotain hyviä killstreakkejä, millä te tiedätte, että te saatte sit tappoja, ja valitkaa ne killstreakit silleen, että jos te tiedätte, että ette saa yli 3 tai vaikka yli 5 tappoa putkea sniperilla, niin minkä takia te alatte ottaa jotain nukea tai chopperkunneria sinne, että sit valitsee sieltä vaikka UAV:n, sit Predatoria, ehkä Carepackitse, niin se on ihan mukava setti siihen vaiheeseen, niin ei tuu turhaa silleen, että te ette käytä yhtään hyödykseen niitä omia killstreakkejä, niin ihan vaan tämmönen, mitä kannattaa miettiä siinä vaiheessa, kun tekee oikeastaan, siinä vaiheessa, kun harjoittelee jotain aseen käyttöä ja mitä tahansa, niin tossakin mä niinku yritin ottaa, suht varmasti yritin ottaa sen shotin, ja no se sit pääsi siitä, se sit vähän kostautui sillä, että mä vähän liian kauan mietin, että se lähti liikkeelle, mutta joka tapauksessa, niinku,
kannattaa ottaa ihan rauhassa, ja se oikeastaan toimii niinku, varsinkin jos te aloittelette pelaa tätä peliä, niin ihan oikeastaan kaikilla aseilla, että niinku, jos on mahdollisuus ottaa varmasti, niin ottakaa varmasti, ja semmoinen turha yritys vetää liian nopeasti, että niinku kannattaa ennemmin niinku miettiä sitä, että miten sä pelaat, että missä sä liikut, mistä sä otat suojaa ja tämmöstä, kuin sitä, että niinku juokset keskellä ja yrität saada kaikki tapettua mahdollisimman nopeasti. Kyllä sekin sit toimii oikeesti, jos on huonoin vastassa ja on tarpeeksi hyvä pelaa itse, niin tota, se tulee toimimaan oikein hyvinkin. Mut sitten tota, silloin kun aloittelee ja tälleen, niin se on järkevämpi ajatella sitä, että miten pelaa, kuin se, että niinku yrittää voittaa kaikki sille niinku periaatteessa killeillä. Ja sitten tota, niinku mäkin taas kiertelen koko ajan reunalla, mahdollisimman paljon pidän suojaa itselläni, niin joku yritän aina juoksen niinku kaikki tommoset pienet välimatkat, niinku tässä aika selvästikin huomaa. Heti kun ei oo suojaa, mä juoksen siitä. Sit mä menen tyyliin just tämmösen muurin taakke, niinku pysähdy hetkeksi. Se on muuten tosi tärkeet sniperilla, että pysähtykää niinku aina välillä hetkeksi, koska jos te pysähdytte, niin te havaitsette ne viholliset paljon nopeammin, niinku, tai helpommin kuin silloin, jos te olette liikkeessä. Että niinku, jos te pääsette jonkun suojan taakke, pysähdytte, katsotte sieltä johonkin suuntaan, jatkatte matkaa, jos te ette näe ketään, koska jos te koko ajan liikutte, heilaatte niinku tattiin joka suuntaan ja kattelette vähän, että tai niinku yritätte katella, niin se on paljon vaikeampi havaita niitä vihollisia siinä vaiheessa, kun sitten ota oikeesti, että niinku välillä pysähtyy ja kattelee, ja se niinku ei oo mikään oikeesti edes, tai se ei oo mikään tämmönen, että pelkästään jos aloittelet, niin käytä sitä vaan oikeesti, oot kuinka hyvä tahansa, niin kannattaa käyttää sitä, että jos ei ole vihollisia silleen ihan vieressä, niin pysähdytte kautta sen suunnan. Ihan siis semmoinen niinku puolen sekunnin vaan sekunnin tota, niinku, ihan vaan pysähtyminen, kattominen. Ei mitään, niinku, että meidän pitää jäädä siihen puoleksi minuutiksi kattelee sinne yhteen suuntaan. Se ei ole kovin järkevää ja silleen ei saa mitään oikeastaan aikaiseksi. Ja tälleen, että siinä on semmoinen ihan pikku vinkki, mitä kantsiin niinku just tehdä. Ja sit tää termaa, tai niinku, kun te pelaatte, jos te haluatte harjoitella jonkun aseen käyttöä silleen, että esimerkiksi, no sanotaan snaippaamista, kun mä snaippaan tässä videossa, niin ei kannata, jos te oikeesti olette tosi huonoa sillä, niin sit ei välttämättä kannata ihan aluksi ottaa oikeesti ihan jokaiseen mappiin niinku, kun jotkut, joidenkin mielestä on parempi, että se ottaa sit joka mappiin sen tota sniperin käyttöön. Mun mielestä se ei oo niin hyvä silleen, vaan mun mielestä on parempi, että ottaa sen sniperin silloin käyttöön, kun on semmoinen mappi, mikä niinku milloin se sniperi on oikeesti eduks, niinku tää mappi. Tässä on koko ajan suojaa, tässä on pitkät välimatkat, niin snipereillä on niinku semmonen ylilyöntiasema tässä mapissa. Niin otatte, kun on semmosia hyviä isoja mappeja, sniperin mappeja, otatte silloin sniperin ja yritätte mahdollisimman paljon niinku opiskella siitä. Ja sitten esimerkiksi jossain Skid Rowssa ja tämmöissä, niin ei kannata välttämättä ottaa sitä niinku sniperiä käteen siinä ja lähteä siinä riehuun, koska siitä ei välttämättä tuu niinku yhtään mitään. Et sitten kun olette oppinut silleen suht hyvin tappaa sille porukkaa ja vedätte niinku semmoista ihan hyvää settiä, että koko ajan tulee, koko ajan pysytään plussan puolella, se alkaa olla hallinnassa se niinku ihan normi skopeeminen ja tälleen, niin sitten ottaa niitä niihin tota pienempiin mappeihin, siellä voi harjoitella hyvin noita kuikskopeja ja tälleen näin, niin se on oikein jees, se on paljon parempi kuin sitten se, että niinku menee vaan ottaa turpaa sieltä ja silleen, jos ihan aluksi menee, niin siitä, no ainakin mulla lähtee yleensä into siinä vaiheessa, jos mä harkkaan jotain ja sit se ei onnistu niinku ikinä mitenkään, niin se on vähän tylsää, mutta se nyt on tietenkin oma päätös, tää on vaan silleen, mitä mä ite tykkään, tai mikä on mun mielipide tosta jutusta ja semmosta. Ja sitten tässäkin tosiaan niinku turha tässä, tai niin itse asiassa tässä näkyy aika hyvin se, että ihan varma shotti. Siellä menee, mä pidän hengitystä, ihan mukavasti pidän hengitystä siinä ja kattelen varmasti sen jätkän sieltä, näkyy pikkusen. Ja just tässä näkyy toi termaskopen niinku periaatteessa etu on just tolleen, että tommosien puskeen läpi näkee aika helposti viholliset, niin Se aina auttaa niinku siinä, että saa parempaa scorea ja tälleen. Sitten tuo termali voi jättää pois, koska se ei välttämättä oo just, ei välttämättä oo ihan niin hyvä kaikissa mapeissa ja tälleen. Sitten termalin pystyy alkaa jättää pois, kun alkaa tulee paremmaksi tuolla sniperilla. Mut joo, se oli 17-4. Ei mitenkään erikoinen matsi, mutta ihan kiva mun mielestä näyttää tuommoista, että miten aloitetaan snaippaaminen ja mitä aloitetaan muutenkin. Tai harjoitellaan jotain uutta asiaa. Toimii vaikka uuden pelin harjoittelemisessa.
Joo, ei muuta. Nähdään viikon päästä. Terve.